Kaikki lähti siitä, kun viime kesänä tein klapeja sellaisella yhteen suuntaan halkovalla hydraulisella halkojalla. Ja siinähän meni koko kesä. Ja mä siinä sitten mietin, että kyllä se olisi kivampi sellainen kunnollinen klapikone. Ja aloin siinä talvella sitten googlettelemaan erilaisia klapikoneita. Hyvinkin nopeasti sitten huomasin, että mä tykästyin sellaiseen klapikoneiden mersuun, eli palaksiin. Mun mielestä se oli kaikkein paras kone. Ja sehän näytti aivan valtavalta, että se näytti paljon isommalta kuin se raktori, millä mä olin sitä ajatellut käyttää. Niin siinä kävi sitten, että kävelin liikkeestä ulos palaksklapikoneen omistajana. Ja kotona sitten mun vanhemmat asuu naapurissa. Kävi sitten isälle näyttämässä, että minkälaisen koneen mä olin ostanut, niin isä sanoi sitten, että no tolla sä teet sun vuoden puut päivässä. Ja mä sanoin siihen, että se on hyvä juttu, että mulle jää ne muut päivät sitten johonkin muuhun kivaan harrastamiseen. Valitsin klapikoneeksi Palaxin C750 Ergomallin. Siinä on pyöräterä. Se on nopea ja tämän pyöräterän ansiosta se huoltoväli on vähän pidempi. Ja sitten sillä voi tämmöistä likaisempaa puuta katkaista. Ja mainitsemisen arvoinen asia on kyllä, että nämä hallintalaitteet ja ohjauslaitteet on tosi hyvin sijoitettu siihen koneeseen. Sitä on helppo käyttää, vaivaton käyttää, nopea käyttää. Ihan käyttöohjeista luin, miten tämä kone kasataan valmiiksi ja konetta käytetään. Ja käyttökin on sujunut ihan hyvin. Käyttöohjeista löytyy myöskin, miten kone huolletaan. Oikein hyvät käyttöohjeet on. Tällainenkin henkilö, jolla ei ole aikaisempaa kokemusta ja näistä tiedä mitään, niin ihan pärjää näiden käyttöohjeiden kanssa.